Tanssii-tähtien kanssa ja parhaat kautta aikojen. Oi, tää on niin hieno ohjelma. Yhdessä ne luo jotakin enemmän kuin mitä ne on yksin. Emmehän me odota mitään niinku täydellisiä tanssinumeroita. Siellä on just hauskaa ja että on jotakin poikkeuksellista. Menin ja voitin sen. Mä voitin! Mähän sanoin, että mä voitan. 9, 10. Tanssii tähtien kanssa. Parhaat kautta aikojen. Perjantaisin 9:ltä 5. helmikuuta alkaen Maikkarilla ja MTV-palvelussa.